Arvoisat jäsenet, kunniajäsenet, vapaaehtoiset, toimintamme tukijat, yhteistyökumppanit, ihan koko Leijona-alueen henkinen juhlakansa. On ihan älyttömän suuri ilo saada teidät tänne kaikki tänään kanssamme juhlimaan. Mä oon Noora Hakala, Leijona ry hallituksen puheenjohtaja. Oon saanut olla, tuossa kun laskeskelin vuosia, niin mä oon saanut olla osa tätä upeata yhteisöä miltei 10 vuotta, aika lailla puolet tämän yhdistyksen olemassaoloajasta. Se on pitkä aika, siinä saa nähdä ja kuulla ja kokea monenlaista, pirskahtelevaa iloa, yhteisöllisyyttä, mutta myös paljon sellaista, jota et toivoisi koskaan näkeväsi tai kuulevasi. Surua, kurjuutta, epäoikeudenmukaisuutta, erityislapsiperheiden elämää kaikissa värisävyissä, mitä ihminen ajatella voi. Mutta toisaalta yhtäkään niistä sävyistä en näillä kokemuksilla jättäisi katsomatta. Mun omat leijonapennut on nyt 9- ja 11-vuotiaat reippaat pojat, jotka pikkukeskustaustoineen ovat mulle opettaneet elämästä paljon enemmän kuin osasin koskaan ajatella tai toivoa. Erityislapsen vanhemmuus, mitä se on tehnyt mulle, se on tehnyt musta sen tyypin, joka on suunnattoman ylpeä kaltaisista vanhemmista, jotka päivästä toiseen jaksavat. Silloinkin, kun ei yhtään enempää kantamusta reppuun mahtuisi. Sen tyypin, joka puolustaa omiaan, niin kotona kuin yhteisöissä kuin kaikissa paikoissa, missä on. Tekee kaikkeensa, jotta erityislapsiperheiden ääni kuuluisi mahdollisimman laajalle ja tietoisuus meidän arjesta lisääntyisi. Tieto mun ajatusmallin mukaan ei lisää aina tuskaa, mutta se voi tehdä tien laveammaksi kulkea ja auttaa muun muassa auttajia auttamaan. Me kaikki täällä salissa istuvat tiedetään se voima, mikä vertaistuessa parhaimmillaan on. En koskaan milloinkaan unohda ensimmäistä kertaa, kun mä oon silloin 10 vuotta sitten mennyt Leijona-toimintaan mukaan Tampereella vertaistukiryhmään Raholan koululle. Se on hetki, joka muutti, ehkä vähän kliseisesti, mutta muutti peruuttamattomasti mun elämässä jotakin. Samoin kuin oman Leijonan syntymä muovasi ihan uuteen uskoon sen, mitä ajattelin äitiydestä. Niin vertaistuen äärellä sai tuntea aidosti sen, että mä en ole yksin. Tapasin ihmisiä, jotka ymmärsivät puolesta sanasta, mitä mä tarkoitan, kun mä puhuin erityislapsiarjesta ja perheen arjesta jotakin. En ollut aiemmin kokenut sellaista tapaa tukea ja olla toisen ihmisen lähellä. Sittemmin yhdistyksen vapaaehtoisena ja nyt hallituksen jäsenenä ja puheenjohtajana olen saanut kokea noita upeita hetkiä uudelleen ja antaa sitä samaa, mitä olen itse saanut, ja antaa sitä samaa eteenpäin. Leijona-emot on mulle isolla sydämellä sydämen asia ja tiedän ja uskon, että se on myös monelle, ellei jopa kaikille, ketkä täällä salissa istuu. Olen saanut nähdä, miten ollaan autettu järjestönä perheitä vaikeina aikoina. Olen saanut nähdä ja kuulla, kun ei aina välttämättä onnistuttu. Ei ole saatu tavoitettu niitä tavoitteita, joita ollaan asetettu. Ei ole saatu kaikkea, mitä olisi haluttu tai ehkä tarvittu. Mutta hallituksen puheenjohtajan näkökulmasta voin vilpittömin sydämin sanoa, että ihan kaikki, mitä tehtävissä on, niin tehty on ja tullaan vastakin tekemään. Ollaan aika sisukasta porukkaa. Alati muuttuva maailma haastaa entistä tiukemmin siihen, että asioita pitää ajatella uudestaan, uudelta kantilta. Sekä etsimään uusia muotoja niin toiminnan kuin suhteen. Mutta sitä yhtä olennaisinta, miksi me ollaan olemassa, niin sitä ei saa unohtaa koskaan. Sitä vertaistukea. Se tulkoon ja olkoon aina se ydin. Me ei hukata sitä ikinä. Yhteisöllisyys on siis vuoren varmasti se voima, mihin meidän kannattaa tulevaisuudessakin luottaa. Pidetään yhtä ja tehdään yhdessä. Ihan järkälemäisen suuri kiitos vielä kerran, että olette päässyt tänne kaikki paikalle, olette tullut juhlimaan meidän kanssa, olette vastanneet kutsuun. Teidän tuki ja osallistuminen on meille ihan täysin korvaamatonta. Kiitos. Otetaan malja Leijona-emolle ja vietetään yhdessä mukavaa.